Me ollaan armoin rauhaa jälleen täältä Metro Manilasta Filippiineiltä Kaakkois-Aasiasta. Aion nyt sitten lyhentää ja lukea vapaakirkollisen pastori Hugo Kaurin testamentin. Tämä katkenut korsi romaanin mukaan hieman ennen Kaurin kuolemaa, joka taas sitten toisen vapaakirkollisen pastorin Vilho Rantasen mukaan tapahtui 5. toukokuuta 1960. Kauri oli syntynyt ilmeisesti huhtikuussa 1902. Nämä tiedot ovat muistaakseni johdatusta Arki teillä kirjasta 1970-luvulta. Niin hieman ennen Hugo Kaurin kuolemaa äidinsäni Tapio Nousiainen sai tämän romaanin mukaan tavata Kaurin ja sitten he keskustelivat hengellisistä asioista. Kauri sanoi, minua on kiusannut se, etten ole ollut tilaisuudessa viime aikoina tarpeeksi opastamaan sinua hengellisessä kasvussasi. Olet ollut niin paljon puhuja matkoilla, että olen harvoin sinua tavannut. Ja sitten on tullut tämä oma sairauteni, hän kuoli vatsasyöpään. Haluaisin puhua sinulle, rakas veli, eräistä uskonelämän peruskysymyksistä sen valon mukaan, jonka itse olen tällä kaidalla tiellä saanut vuosikymmenien taistelussa ja helteessä. Haluaisin nämä neuvoni jättää sinulle ikään kuin testamentiksi. Olen iloinen Niilo, veli, koska nimittäin tässä romaanissa Hugo Kauri oli Niilo Lauri, jos haluat antaa minulle kalliita neuvojasi. Varmasti painan ne mieleeni. Toivo sanoi liikutuksesta vatisevalla äänellä. Lauri kohottautui, ryyppäsi vesilasista parin kätensä ristiin ja alkoi puhua hiljaisella äänellä. Minulla on kymmenkunta asiaa, jotka haluan lyhyesti sinulle esittää. Enhän minä paljon jaksakaan puhua. Ensimmäinen on tämä, muista, että meistä ei koskaan tule täällä maan päällä valmiita. Heti kun kristitty tuntee olevansa täydellinen ja valmis, hänen hengellinen elämänsä alkaa kuolla. Meidän on aina oltava liikekannalla kasvussa. Sitten varoittaisin sinua oikeaoppisuudesta ja lahkohengestä. Se on pahimpia sielun vihollisen ansoja. Olen sinussa lakimiehenä havainnut taipumusta tähän, suon nyt anteeksi suorapuheisuuteni. Liioiteltu oikeaoppisuus vie pakosta lahkohenkeen. Perusasioista emme saa tinkiä, sitä en suinkaan tarkoita. Perustus on Kristus ja elävä usko häneen. Mutta saatana panee meidät riitelemään toisen luokan kysymyksistä. Eli niin kuin nykyään sanotaan, kehällisistä teologisista asioista. Tulee pukeutumiset, jalkojen pesemiset, kasteet, sapatit, päänpeittämiset sisarille. Kuka saa opettaa, kuka tulla ehtoollispöytään. Kuka saa julistaa synninpäästön, mikä on Jumalan seurakunta. Kuka on henkikastettu, onko kielillä puhuminen oikea vai väärää. Too big for. Kuka on omatekoinen profeetta, kuinka sisaren pitää laittaa hiuksensa, hameen, helman pituus ja niin edelleen. Kiitos, Kultasen. Kristillisyydestä tulee, älä tartu, älä koske, älä tartu, älä maista, älä koske kristillisyyttä. Seuraava askel on saatanalle helppo. Se panee meidät tuomitsemaan toisin ajattelevia Jumalan lapsia, ja niin on rakkaudeton kiivaus sydämessämme. Olen monta kertaa kauhistuen ajatellut monia uskovaisia, kuinka rohkeasti he julistavat omaa ryhmäänsä ainoana oikeana Jumalan seurakuntana. Mm. Ja tähän nyt sitten sanoisin, että vaikka ei näin tehtäisikään, niin monet uskovaiset sananjulistajat myös näyttävät sitten ensisijaisesti huolehtivan siitä, että kuinka paljon uusia jäseniä liittyy heidän seurakuntiinsa, herätysliikkeisiinsä, kirkkokuntiinsa ynnä muihin yhteisöihinsä, eikä siitä, että kuinka paljon todella ihmisiä syntyy uudesti ja pysyvästi Jumalan valtakunnan asukkaiksi. Toivo, älä koskaan antaudu lahkohenkeen ja kirjaimen oikeaoppisuuteen. Pidä kiinni siitä, mitä Raamattu ja Pyhä Henki sinulle opettavat, mutta varo tuomitsemasta toisia kristittyjä. Silloin säilyy sydämessä se Kristuksen rakkaus ja saat vaeltaa Pyhän Hengen virvoittavassa voimassa. Minut on tässä asiassa kepitetty niin pehmeäksi, etten soisi sinulle
siinä raskasta koulunkäyntiä. Usko koteineen veljen puhetta. Seuraavaksi sanoisin, vältä valmiita ratkaisuja hengellisessä elämässäsi. Ihmismieli ja sielun vihollinen tarjoavat aina valmiita ratkaisuja. Mutta Jumala on runsauden ja rikkauden Jumala. Emme voi käsittää hänen ajatuksia ja toimintaansa. Kun näemme toisen ihmisen kärsivän ja langenneen, meillä on heti ratkaisumallimme, jota käymme tyrkyttämään. Mitä me oikeastaan tiedämme toisen ihmisen perintötekijöistä, ympäristöolosuhteista, kasvatuksesta, kodin hengestä ja luonteen heikkouksista? Emme mitään. Sitten en voi kyllin tähdentää itsessään vähenemisen ja nöyryyden merkitystä. Ne ovat avainasemassa hengellisessä elämässä. Juuri ylpeyteen ja lihallisuuteen on moni lupaavasti antanut uskon elämä sortunut ja ihmisestä on tullut luopio. Johannes Kastaja sanoi Jeesuksesta ja itsestään kauniisti, hänen tulee kasvaa, minun vähentä. Jos kristityllä on luonnonlahja puhumiseen, raamatun selittämiseen ja silloin voittamiseen, hän helposti ylpistyy. Ylpeys on saatanan synti, perussynti. Siihen sielun vihollinen koettaa meitä alati langettaa. Kun onnistumme puheessamme, heti on vaara ylpistyä. Kun voitamme yhden sielun, ylpeys vaanii ovella. Ja jos joku sairaus paranee, kun rukoilemme, olemme vaarassa paisua. Muista karttaa lihallisuutta. Se on hengellisen elämän syöpä. Lihallisuus on vanhan minämme elämää kirkkonutussa. Paavali joutuu nuhtelemaan Korinton kristittyä siitä, että he ovat lihallisia, elävät aivan kuin kääntymättömät ihmiset. Paina kultakirjaimen mieleesi nämä Jeesuksen sanat Johanneksen evankeliumin 12. luvun jakeessa 24. Totisesti, totisesti minä sanon teille, jos ei nisunjyvä putoa maahan ja kuole, niin se jää yksin, mutta jos se kuolee, niin se tuottaa paljon hedelmää. Tässä on Kristuksen salaisuus, Lauri sanoi ja pyyhki nenäliinalla hikeä otsaltaan, kulautti juomalaisesti ja jatkoi taas puhettaan. Sanoisin, että kristitty on kuin vehnän korsi, jossa on kypsä tähkäpää. Korren täytyy taittua ja tähkän painua maahan niin, että jyvä pääsee maasta kantamaan uutta hedelmää. Katkenut korsi, se on kuva tosi kristitystä, joka on lihansa puolesta päässyt kuolemaan Kristuksen ristillä, mutta sisäisen ihmisensä puolesta elämään Kristuksen ylösnousemuselämää. Lopputuloksena pitäisi olla se, mitä Paavali sanoo itsestään Galattalaiskirjeen 2:20. Ja minä elän en enää minä, vaan Kristus elää minussa. Tähän liittyy kiinteästi eräs toinen asia. Jumala kasvattaa tätä uutta hedelmää meissä vain koettelemusten, kärsimysten ja kiusausten ahjoissa. Kukaan ei voi oppia toiseltaan Kristus elämän ja katkenneen korren salaisuutta. Jumalan täytyy se omakätisesti meille opettaa. Sanoisin sinulle, toivoveli, erään tärkeän neuvon. Älä koskaan pelkää Jumalan valmistamia kärsimyksiä ja koettelemuksia. Opettele veljeni kiittämään ahdistuksista, kärsimyksistä ja koettelemuksista. Mene rohkeasti niitä päin. Vain siellä sinun hengellinen elämäsi kypsyy ja kasvaa voidakseen kantaa uutta hedelmää. Anna kortesi pelkäämättä katketa. Tämä on sinulle kuolevan papin tärkein testamentti, Lauri huohotti ja vaikeni väsymyksestä. Ja vielä jokunen sana. Opettele odottamaan Jumalan aikaa. Tiedän, että sinulla on kärsimätön luonne. Se on kristitylle pahaksi. Jumalalla on kaikissa asioissa aikansa. Opettele odottamaan sitä. Jaakob sanoo kirjeensä 5:7. Niin olkaa kärsivällisiä veljet Herran tulemukseen asti. Katso, peltomies odottaa maan kallista hedelmää kärsivällisesti sitä vartoen, kunnes saa syksyisen sateen ja keväisen. Ja psalmissa 42:12 David sanoo, miksi murehdit minun sieluni ja miksi olet minussa niin levoton? Odota Jumalaa, sillä vielä minä saan kiittää häntä, minun kasvoini apua, minun Jumalaani. Haluaisin myös painottaa sinulle kestäväisyyden merkitystä. Uskossa oleminen ei ole hetken tuulahdus, joka puhaltaa illalla herätyskokouksessa ja on aamulla tipotiessään. Kun lähdemme Kristuksen matkaan, se on iankaikkisuus ratkaisu. Älä pelkää pimeinä päivinä, älä pelkää kun tunteet sammuvat ja pitää elää yksinomaan niin sanotusta kuivasta uskosta. Ole kestävä, sillä Jumalan kansalle on varmasti sapatin lepo tuleva. Opettele katselemaan näkyväisten yli näkymättömiin. Mooseksesta sanotaan, että koska hän ikään kuin näki sen, joka on näkymätön, niin hän kesti.
Ja vielä yksi asia, Lauri sanoi hengästyneenä ja kulautti taas vesilasistaan. Muista säilyttää hengellinen tuoreutesi. Liian monet uskovaiset painuvat raiteeseen ja urautuvat. Heistä tulee kylmiä, kovia penseitä ja kuolleita. Heidän hengellisessä elämässään ei ole enää tuoreutta. Sitten Lauri katsoi kysyvästi toivoi ja sanoi, mikä on tuoreuden salaisuus? Sen salaisuus on Kristus ja Kristuksen ensirakkaus. Toivo, älä koskaan menetä ensirakkauttasi. Älä usko niitä vanhoja uskovaisia, jotka sanovat, että kristitty ei voi säilyttää ensirakkauttaan. En nyt uskalla kerskata itsestäni, mutta olen ollut yli 40 vuotta uskossa ja Jeesus on minulle yhtä rakas kuin sinä päivänä, kun lähdin hänen matkaseuraansa. Meidän tulee vaalia ensirakkauttamme, rakkaus muuten kuolee. Käytä mielikuvitustasi vaaliessasi ensirakkauttasi. Minä täällä sairaalassakin joka aamu kuvittelen, että Jeesus istuu sillä tuolilla ja hymyilee minulle. Siitä aloitan päiväni hänen kanssaan rukouksella kahden keskisellä seurustelulla. Ja illalla, kun sammutan yölampuni, näen Jeesuksen istuvan sillä samalla tuolilla. Viime iltoina olen sanonut hänelle kiitos Jeesus. Ehkä tämä onkin jo viimeinen yö täällä sairaalassa. Ehkäpä ensi yönä otat minut mukaasi.